Tämä oli niistä Manitoba jauhoista leivottu juurileipää. Juurina on tuommoista täysjyvä vehnäjuuri. Ja sitten on myllärin tuommoista luomusämpyläjauhoa. Siellä nyt on muutamia jyviä on täällä. Eilen tein sitten semmoista toisenlaista leipää. Se oli tosta rustiikkisesta jauhosta tehty. Ja siinä oli kanssa tuolla vähän jauhoa. Siihen tuli ehkä vähän erilaista on tää kuvio näissä. Tässä on vähän tämmösiä pidempiä nämä kaasureijät, mutta helvetin hyvää tuli kummastakin. Näissä on niinku 300 grammaa vehnäjauhoa ja 100 grammaa sämpyläjauhoa kummassakin. Halusin vaan testata mitä vaikuttaa tuo jauho, kun näissä aina on tullut tinaskaa näistä vehnäjauhoista tehyistä leivistä. Nyt kokeilin semmoista, että minä venytän sen taikinan sinne kulhon pohjalle. Eli se tulee ihan niinku sentin paksuinen kerros ja se venytetään tänne. Ja sitten annetaan olla sen tämmösen, mikä tämä nyt on tässä tämmönen, miksi sinä sanoisit? Vaikea sanoa, mutta tuo näyttää suihkumyssyltä. Suihkumyssyltä, mutta kuitenkin semmonen. Sitä pidetään puoli tuntia, sitten se menee takas tonne kulhon pohjalle, vettäytyy, sitten taas venytetään se tähän reunoille ja sitä tehdään noin 3-4 kertaa niin pitkä, että se ei tartu enää tähän kulhoon. Ja tällä rustiikkisella jauholla se tuli 3 kerralla. Ja sitten tuolla Manitoba jauholla se 4. kerralla vielä tarttu siihen taikina tuohon kulhon reunaan, mut tuolla on se laatikko, missä niitä on niitä pussukoita, jos haluaa joku ostella. Niin, ne on jo ihan käteviä. Tämmöisiä. Se on niin kirkas. Noniin. Ne on tosiaan semmosia huppuja, missä on tommonen joostava naru siinä tai mikä kuminauha siinä liekkää. Mut semmoista leivät onnistu hyvän makusta. Ja pikkusen vähempi suolaa on kuin normaalisti. Näissä on 1,8% suola kaupan leippiin nähden. En tiedä. Sitten vesi jauhosuhde on 80. Se on tosi löysä toi taikina, mutta sen saa pingotettua tuossa leivinlauvalla sen leivän kassaan. Se saa pysymään sillä keinoin, kun kylmä kohottaa jääkaapissa ja sitten tuossa leivin alustalla sitten pingottaa sen pintajännityksen, niin se pysyy koossa. Ja sitten opin senkin, että ennen uuniin laittamista niin viiltää sen kerran tämän leivän. Ja antaa olla uunissa 2,5 asteessa uunissa, antaa tuossa kiven päällä. Meillä on kivi täällä uunissa, niin ton päällä antaa olla ja sitten tuolla on vielä vettä tuolla uunin pohjalla. Niin paistaa 5 minuuttia, ottaa leivän poikkeen. Se turpoo vaan ton verran. Sitten tekee uuden viilon vielä, niin sitten se pääsee tää taikina niin turpoamaan vielä enempi. Jos se 1 kerran viilät, niin se estää sen turpoamisen aika paljon. Tässä se on turvonnut no tää on melkein 7 senttiä tää. Mitä se, ja se olisi vaan turvonnut ton 2 senttiä tosta mitä tässä on. Sama se oli tässäkin leivällä, että se turpos ihan eri tavalla sitten pääsi turpoamaan, kun leikkasi sen toisen viilon siihen perään. Mut semmoista se tänään.